Hei, tervetuloa tutustumaan Postin uusiin biokaasulla kulkeviin rekka-autoihin. Tiesitkö, että Postin rahtipalveluilla on Suomen suurin nesteytetyllä biokaasulla liikkuva LBG-rekkakalusto? Kuljetamme asiakkaidemme rahtia 13 biokaasuautolla ympäri Suomea joka päivä. Kaasukäyttöiseen kalustoomme kuuluu myös 6 nesteytetyllä maakaasulla liikkuvaa LNG-autoa. Kaasukäyttöinen rekkakalustomme sisältää yhteensä 19 ajoneuvoa. Kalustoinvestoinnit ovat osa Postin tavoitetta päästä päästöönsä osalta nollaan vuoteen 2030 mennessä. Biokaasun liikennekäyttö torjuu tehokkaasti ilmastonmuutosta vähentäen polttoaineen elinkaaren aikaisia kasvihuonekaasupäästöjä jopa 90%. 13 rekan LBG-kalusto vähentää hiilidioksidipäästöjä noin 2000 tonnia, mikä tarkoittaa noin 11 miljoonan kilometrin ajoa henkilöautolla. Matka vastaa 275 kierrosta maapallon ympäri. Myös LNG vähentää polttoaineen elinkaaren aikaisia kasvihuonekaasupäästöjä yli 20% fossiiliseen dieseliin verrattuna. LBG-kalustoa voidaan varustaa HCT-lisävarusteilla. Dollien ja B-linkkien avulla pystymme rakentamaan jopa 68 tonnia painavia jättirekkoja. Yhdessä HCT:ssä on noin 30% enemmän kuljetuskapasiteettia tavalliseen ajoneuvoyhdistelmään verrattuna. Alan edelläkävijänä meillä on tärkeä rooli energiatehokkaiden ja kestävien kuljetusratkaisujen kehittäjänä sekä käyttöönottajana. Olemme jo pitkään tehneet kehitystyötä rahtikuljetuksista syntyvien päästöjen vähentämiseksi. Kaasukäyttöisen kaluston ja vaihtoehtoisten polttoaineiden lisäksi vaikutamme ympäristöömme tavoitteellisella reittisuunnittelulla, joka kehittyy nopeasti uuden teknologian ja toimintatapojen muutosten ansiosta. Vähennämme ympäristövaikutuksia myös ajotavan aktiivisella seurannalla. Taloudellisella ja ympäristöä huomioivalla ajotavalla voidaan vähentää polttoaineen kulutusta noin 10–15%. Rahtipalveluiden kaikissa omissa jakelu- ja kuljetusautoissa Suomessa ovat ajotavan seurantalaitteet, joiden avulla kuljettaja näkee oman ajotavan vaikutukset polttoaineen kulutukseen ja sitä kautta päästöjen pienenemiseen. Matka kohti puhtaampaa ympäristöä jatkuu yhdessä asiakkaidemme kanssa.